Flamenca-aasin ulkoloisten hoitoohje. Dioptima, sinun elinvoimasi lähde. Tällä videolla jaamme tarkan hoitoohjeen ulkoloisten hoitoon. Aasilla. Aloitetaan rauhoittamalla aasi Tatsopsynechin laventeli eteerisellä öljyllä. Lisää se myös kookosöljyseokseen. Ensin pestään haavat vedellä. Heti sen jälkeen suoraan haavaan Silver Shield-keeliä. Silver Shield on kaikkien rakkaiden ihmisten ja eläinten kivuttomaan ensiapuun. Sisältää puhdasta patentoitua kolloidista hopeaa. Laita ämpärin pohjalle neitsyt puristettua kookosöljyä ja heti lisätään neem-kasviöljyä 3 painallusta Tatsopsynechiltä tietenkin. Lisää Tatsopsynechin manuka-eteeristä öljyä 12 tippaa tai kun olet saanut ohjeet täydentävältä terveydenhuollon ammattilaiselta. Lisää Tatsopsynechin teepuuöljyä. Voit laittaa 10-20 tippaa tai yksilöidyn ohjeen mukaan. Tatsopsynechin CBD-öljy on joka kodin perustuote. Sopii eläimille, lapsille ja kaiken ikäisille. Tatsopsynechin teepuuöljy sopii ihonhoitoon, hyönteisten torjuntaan, hampaidenpesuun, hopeiden kilotukseen, limakalvolle, homeiden, sienien ja torjuntaan ja niin edelleen. Annathan Dioptima-ammattilaisten tehdä sinulle yksilöity hoito-ohje. Avaa sydämesi paranemiselle. Sekoita seos hyvin ja levitä yksilöidyn ohjeen mukaan. Tässä näet Flamencan hoito-ohjeen. Tulokset olivat uskomattomia. Silver Shield alkoi tehota heti ja loiset pysyivät poissa. Ja hyönteiskarkotteena toimiva neem-kookosöljy toimi mahtavasti kanssa. Katso 2 viikkoa hoidon jälkeen ja ennen hoitoa. Ero on uskomaton. Haluatko sinäkin pitää huolta rakkaistasi? Muista ainakin Silver Shield olla joka kerta taskussasi, sillä kaikki haavan hoito on helpompaa ja ihanampaa, kun ei tarvitse kärsiä kivusta. Moi vie. Dioptima, sinun elinvoimasi lähde. Dioptiman avulla pidät huolta sinusta ja koko perheestäsi ja nelijalkaisista lapsistasi. Varaa aikasi ensimmäisen maksuttoman keskusteluaikaan Dioptimasta.